Joo. Siskot on jo koulussa, mut äiskä, et sä oo vielä. Mä lähden siis aivan kohta. Okei. Lähdepäs nyt. Mä pakkaan tavarat. No mä menen pakkaan. Au. Noin. Mä pakkasin nyt. Ei kyllä näytä siltä. No, mä otin nää niinku pakkaukseen. Joo, niinku syödä. Okei. No. Okei. Ala pakata. Nyt hienosti. No, ei se meni vakavaalle, vaikka sinä voit etenoida. Joo. No lähdetään nyt. Joo. Eli siis, onks tää niinku... En mä tiedä, että onks tää päiväkoti. On. Tää on oikeestikin päiväkoti. Moikka! Me yritetään Ootekko tein syödä jo aamupalan? Ollaan me. Te olette! Sitten te voisitte tulla tänne aamupiiriin. Jättäpä tavaras sinne. Me voidaan ihan perata se sänky siitä. Opa hienoja timantteja. Mut niitä ei nyt tarvi viedä. Vies koko timanttipakki tuonne. Hyvä. No näin, äiti voi sitten lähteä. Joo, heippa. Okei, mä voin näyttää sulle sen aamupiirin. No, mä voin nyt. Rouva pää. Voisitteko te oikeasti olla vähän kiltimpiä lapsille? Mähän olen tässä koko ajan. Joo, mut voisit sä nyt vähän mennä niinku viemään niitä, no mä menen viemään aamupiiriin, sä voit vähän niinku perata sänkin. Tää pedaan! Toi kyllä vähän sattuu. No tuuppas kaveri. Näin, nyt on kaikki hienosti. Miksi sä heitit mut päällä tänne? Sori. Aamupiirin alka. Eli siis aloitetaan aamupiiri. Minun olisi hyvä vielä kysymys. Onko jollain kysyttävää? Mulla. Au. No niin, mitä? Toi sattuu. Mut sitä asiaa, että miksi kuule rouva bää koko ajan mua koko ajan. Sori. Miksi Pinkiä koko ajan vie mua jonnekin sitten heitä vaan Pinkiä, onko tuo totta? Hyvä. Aamupiiri! Onko kysymyksiä? On. Kauanko me vielä tätä lauletaan? Siis mä sanoin tätä laulataan. Ei enää. No, mennään nyt leikkiin. No. Mä pidän teille joten he saavat tulla nyt. Heidän pitää tulla nyt, jotka ovat tekemässä tätä. Me luetaan ruokaa. He, kuka on tekemässä tätä
käsityöjuttua pitää tulla nyt käsityötunnille, mutta käsityöhetkelle. Ja ne, ketkä ei ole, niin ne saa leikkiä. Ei se mua haittaa. Ei muakaan. Ja eikä muakaan. Okei, siis. Kellittele 3. Älä tehdä! Ruukaa. Loput muuten te saatte leikkiä. Jee! Kauks tätä pitää vielä maalata? Kato, joo, se on ihan kehystetty. Vielä vähän. Vielä pikkuisen pitäisi tehdä. Okei. Kauks tätä vielä pitää neuloa? Mä oon neulonut tätä jo tuntikausia. Vielä vähän. Se ei ole vielä valmis. Hyvä. Mä en jaksa enää värittää tätä siniseksi. Sinilinto, se on sinun oma tehtäväsi. Sinä sen olet halunnut tehdä. Okei, minäkin sitä vielä. Menen katsomaan. Katsokaa miten hienot silmäkoristeet. Ei ne ole silmäkoristeet, ne on ihan muualle laitettavat. Okei, mutta laitan silti. Au. Anna se silmäkoriste tänne. En anna, mä laitan sen itse. Kato miten hieno häntäkoriste. Ei se ole häntäkoriste, kun se on hattu. Aivan sama. On se silti häntäkoriste? Ei oo. Aape! Mitä? Toi väittää, että se on häntäkoriste, vaikka se on hattu. Hattu se kyllä, tai no perukki on, mutta voisi sitä häntäkoristeena leikkiä. Miu miu. Nyt laittakaa vaatteet pois ja sitten syövään. Okei. Täällä huhuu. Iskä! Joo, minäpäs täällä. Iskä, mä ootin sua varmaan tunnin tai pari. Miksi sinä muuten tulit hakemaan näin aikaisin? Au, niin. Au. Siinä sait. Au. Opettaja, olisiko sinulle... minä tulin hakemaan sitä sairaalaan. Kyllä. Tässä ihan odotellaan ennen kuin tulee uusi. Au. Ja samalla toivotaan minun virrasta. Jee, mä tulin nyt! La huuta. Okei. Näin me lähdetään heti hetkeksi. Okei. Laitan tämän keksin tänne. No. Lapset, saatte valita pöydän. Jee! Kenenkaan mä menen? No, ihan sama, mä menen jonkunkaan. Älä mene nyt taas! No niin. Napsimisaika. Au. Sattuuko sä vedit Volten? Ei hirveästi. Okei. Ei sattunut, mutta LPS kyllä. Okei. Au, mä en pysty syömään. Lapset, viimeinen minuutti syömään. Sitten voitte mennä nukkumaan. Okei. Älä viitti laulaa. Nyt lopeta se. Näin tulee. Nukkumaan.
mikä tultiin hakemaan. Ai mua ei. Okei, koitan. Anna se. Au! No me saatiin parempi säkky. Elokuvan loppulaulu. Alkaa nyt aina taas.